Mikä matka. Tää on mun tarina siitä, miten mä päädyin UTMB CCC:lle 3 vuoden treenaamisen jälkeen. Mä haluan jakaa tämän tarinan niille, jotka ehkä sit käy itse juoksemassa sitä tai miettii, miten valmistautua. Lähinnä tää on mulle itselleni vaan muistoksi siitä kaikista niistä fiiliksistä, mitä tuli koettua, ja mä siihen valmistauduin. Toivottavasti tästä on hyötyä myös sulle. Mä käyn ton videon aikana läpi kaikenlaista, mitä tulee mieleen, mitä mä muistan, että mä koin, mitkä ne fiilikset oli. Ja sitten vähän videon lopussa voidaan käydä läpi niin valmistautumista, välineitä ja sen sellaista. Tervetuloa, toivottavasti tykkäät. Joo, mun hotelli oli ihan tuossa lähtöviivalla. Eli mä tulin Chamonixsta edellisenä yönä bussilla ja buukkasin hotellin, mikä vähän sattumalta oli tuossa vasemmalla, jolloin mitään bajamaja-jonoja ei tarvinnut miettiä, vaan pystyi rauhassa syömään aamiaisen ja laittaa kamat päälle ja astumaan ulos tuohon jonoon. Toi on ehdottomasti sellainen, mitä suosittelen, jos sulla on vaan mahdollisuutta. Sitten kuten näkee, niin me oltiin 3. lähdössä ja kun siinä pääsee, niin jos haluaa tuohon eturiviin, niin pitää olla aika pikainen. Siinä onkin sitten Catherine Poletti, eli yksi UTMB:n perustajista. Hän miehensä kanssa perusti kisan ja käy jokaisessa startissa. On nähnyt hänet Nizassa ja nyt täällä CCC:ssä. Käy antamassa high five ja jengi ottaa vähän selfieitä ja todellakin elää siellä urheilijoiden mukana. Tää on aika villi tää lähtö, että tässä kuitenkin menee taas 15 minuuttia, niin siinä on kaikenlaista hulabaloota. Tehdään vähän kimppa-aaltoa. Sitten annetaan high fiveja ympärillä oleville. Ja pian tämän jälkeen sitten alkaakin tulee suht tutut Vangeliksen teemat. Ja pakko myöntää, että tässä kohdassa ehkä vähän tunteet nousi pintaan. Että vihdoin muutaman vuoden jälkeen seisoo itse tässä viivalla, kuulee nämä biisit. Kyllä tässä on vähän semmonen, että kaikki on varustautuneita, kaikki on lähdössä pitkälle seikkailulle. Kaikki on varmaan tehnyt sen saman matkan tän eteen. Niin sitten lähdetään juoksemaan ihan liian kovaa matkaa nähden. Mutta tässä ehkä itselläkin oli vähän sellainen ajatus, että parempi pysytellä tuolla, koska niin tuutte näkemään tuossa myöhemmin, niin siellä on aika paljon ruuhkaa sit matkalla. Ja jos voi nyt tässä edes muutaman 100 ihmistä välttää, niin se olisi tosi hyvä. Mutta että pysyisi tuossa edessä, niin kannattaisi pitää huolta, että varusteet pysyy repussa. Mä olin jotenkin aamulla tunkenut mun sadehanskat sinne reppuun ja nehän sitten tuossa lähdettiin juoksemaan hytky sieltä pois. Et mulla oli siellä minikripusseissa tavaraa ja muuta, niin ne oli sen verran liukkaita toistensa nähden, että ne sieltä vaan niinku pikkuhiljaa lähti tulemaan. Mä sitten lopuksi tungin ne ihan toiseen taskuun ja jätin kamat tänne lojumaan. Tässä on myös ehkä suurin ero sitten huippukisaajien, joilla on tiimi, jotka tulee huoltoasemille tuomaan sulle lisätarvikkeita. Et meidän amatöörien pitää kantaa kaikki mukana. Mulla oli noin 1,7 kiloa geeliä matkassa ja tää kisa alkaa. Ensimmäinen 9 kilometriä on 1400 metriä nousua. Eihän tietenkään mielellään kantaisi niitä mukana, mutta näin se vaan on. Ja toi on ehkä semmonen, mitä mä ite vielä treenaisin enemmän, että se ihan täydellä varustuksella kävisi juoksemassa lenkkeen. Sen lisäksi mulla on sitten tietysti tätä GoPro-kameraa ja muuta matkassa, niin on kyllä todella raskas varustus. Kormaierin kylä on tosi makea, sieltä kun päästiin ihmisten kannustuksesta. Sitten oikeastaan alkaa tää asfalttiylämäki. Näyttää tässä ehkä suht loivalta, mutta kyllä tää on ihan mäkeä. Et siinä jo useampi alkaa sitten kävelemään. Itse vähän juoksentelisin ekaksi ja sitten aloin kaivamaan sauvoja. Mutta aika pian päästään sitten tänne itse poluille ja kuten näkyy, niin kelihän oli ihan loistava.
Ehkä siihen kannattaa sitten varautua, että tosiaan kun tämä joukko vihdoinkin ahtautuu siihen single trackille, niin siinä ei mitään muuta vaihtoehtoa kuin että siihen tulee jono ja ruuhka. Ja se kannattaa pitää mielessä, niin siitä se ei tule yllätyksenä ja siitä ei tule hermostusta. Osaa asennoitua siihen oikein, niin se on ihan okei. Se antaa sulle myös mahiksen siihen, että sä et lähde liian kovaa, että tulee huilattua. Sitten oikeastaan kun sitä single trackiin mennään, niin aika pitkälle ne muut sanelee sen vauhdin, jolloin muista katsella maisemia, kuten esimerkiksi Mont Blanc alkaa näkymään ja nyt tuollakin kun näkyy nyt ylhäällä noita huippuja, niin sinne me sitten kiivetään ja et kannattaa katsoa ympärilleen, vaikka olisi miten siinä omassa kuplassaan, niin aina välillä jotenkin muistaa se, että hetkinen, että mitäs täällä lippiksen yläpuolella oikein tapahtuukaan. Tässä on tämmöinen pieni juoksupätkä, mutta käytännössä tämä eka 9 kilsaa on kaikki täysin haikattavaa ja on tosi jyrkkää. Ja kuten näkyy, niin sitä jono on sitten eteenpäin ja taaksepäin ihan loputtomasti. Että semmoinen turha hötkyily ja yrittää ohitella yksittäisiä sijoituksia, niin siinä ei ole hirveästi hyötyä. Et välillä sitä alkoi täällä loppupäässä, niin alkoi jotkut vähän hidastumaan, mutta siinä sitten mentiin nätisti porukalla ohimista. Kelihän meillä oli ihan loistava tässä aamulla, että tavallaan kun ne sadeennustukset tuli, että tulee satamaan, niin sitten onneksi se ei ollut heti tästä alusta. Et pystyi nauttimaan näistä parhaista maisemista niin kauan kuin oli valoa ja aurinkoa. Ei ollut myöskään liian kuuma. Totta kai tuo ylhäällä toi lämmittää, että nyt kun ollaan täällä topissa, niin ollaan 2600 metrissä. Mutta kuitenkin sen verran tuuli, sen verran viileä oli. Mä itse asiassa tykkäsin noista irtohihoista. Varsinkin vuorilla, kun sä nouset ja me lasket, niin sä pystyt niitä sit väliin vähän vetää ylös ja välillä alas. Ja suojaa myös vähän auringolta. Kun tää ritke lähtee, niin tässä aluksi on vähän muutama tämmönen teknisempi, jyrkempi kohta, missä just se, että kun siinä on ihmisiä paljon edessä, niin niistä on vaikea päästä omaa vauhtiin menee. Rauhassa ne, ja sitten se pikkasen alkaa leveneä tuolta. Tässä on aika syvää uraa, mitä tulisi juosta, mutta sitten se alkaa leveneä tuolla pian vähän useammaksi uraksi, jolloin on sitten helppo mennä omaa vauhtiin ja ohittaa, jos tuntuu siltä. Tässä on semmoinen 5 kilometriä, ehkä 500 metriä alaspäin, että tullaan sitten ensimmäiselle huoltoasemalle, niin nautitaan vähän maisemista ja Mont Blancista siihen asti. Sitten alkaa tosiaan näkymäänkin siellä eka huoltoasema. Tässä on myös vähän jyrkempää pätkää sitä ennen, jolloin täytyy mennä muiden kanssa. Mulla on tapana tässä kohdassa vaan sit alkaa jo niinku ottamaan ne pullot käteen, mitä tekee mieli. Ja muistutus, tässä on aina tämmönen webbikamera. Käy antamassa siihen hyvät pienet ilmeet. Tää ainakin mun tytär oli käynyt poimimassa heti ja lähetti mulle tekstiviestin ton sydänmerkinen. Tässä mä otin vaan 2 vettä, koska mulla oli kaikki mitä mä tuun syömään, jolloin
Tästä tuli useampi 10 varmaan ohitettu ihan vaan sen takia, ettei jää miettimään siihen, että tarvitsisiko mä jotain. Sitten alkaa aika semmoinen juostava vaihe. Pientä ylös alas aaltoilua koko ajan. Tämmöistä tiettyä parveketta pitkin mennään tässä vuoren rinteellä. Maisemat tonne vasemmalle puolelle on ihan älyttömät koko ajan. Tässä välillä ennen Arnovansin huoltoa tulee sitten toi Bonatti, Refugee Bonatti, missä on tommonen vesipiste. Täytin siitä yhden pullon, aina kastanalla hatun kun on mahis. Ja vaan sen takia, ettei koskaan tiedä, koska kuumuus alkaa iskeä. Sitten lähteekin pientä siksakkia alamäkeen. Tässä kohdassa alkaa tulla niitä ensimmäisiä ongelmia, että tuntuu, että oli ilmaa tai jotain vatsas niin paljon, että oli vaikea juosta alamäkeen, koska vatsa tuntuu vähän vaikealta. Onneksi tiesi, että tuolla on tuo huoltoasema. Sitten onkin nousu Grand Col Ferretille ja siellä itse asiassa topissa sitten siirrytäänkin Sveitsin puolelle. Tää oli semmonen nousu, mitä mä en ollut aikaisemmin käynyt. No niin. 28 kilsaa. Pari tonnia noustu. 600 tässä seuraavassa Arnovansin huollossa. Stoppi ja tämän pääsen ylös, niin sitten puolimaratonin alamäki. Mutta aurinko paistaa aamulla. Tosi hienoa maisemaa. Alkaa pilveet puskeet päällä, mutta toisaalta tässä tosi kuuma paikka, jos osoittaisi kirkkaalta taivaalta. Mutta kyllä tämä aikamoinen seikkailu tulee olemaan, mutta ihan mielettömät nämä maisemat. Nauttia hymyllä. Tosiaan päätin jossain vaiheessa alkaa vähän puhumaan kameralle, että saisi noita fiiliksiä. Tässä on vaan niin kova tuuli, että toi kamera ei niitä mikrofonia poiminut. Totesin vaan, että alkaa vähän myrsky nousemaan, eli alkoi pilviä muodostumaan ja tuuli muodostui tosi kovaksi. Se oli onneksi toi tuuli takana, niin se ei niinku häirinnyt, että jopa se niinku työnsi sua eteenpäin. Ja sitten oikeastaan kun päästiinkin tuohon toppiin ja seuraavaan alamäkeen, niin se oli myötätuuli alamäkeen. Mä olin etukäteen vähän miettinyt tätä laskua, että on puolimaratoni alamäki. Toki siellä on muutama pikku nousu, mutta tämä on niin pakko ottaa aika chillisti. Mutta tässäkin tuli semmoinen yllättävä pieni murhe, että mä alkoi pistämään kyljestä. Ja nyt taas ne koretreenit tekemättä näköjään. Mut se vähän hidasti. Mä sain sen sitten pois, vähän nostelin käsiä ja yritin chillata ja pääsin juoksemaan. Ja tää on kyllä tavallaan tosi helppoa juostavaa. Jälleen tosi makeita maisemia. No niin, nyt se alkoi kylistä pistämään. Ei ehkä välttämättä kamerasta näy, mutta oli ihan tosi jyrkkiä ja silleen suht teknisiäkin paikkoja. Osa vaikeudesta tekee se, että sulla on koko ajan edessä joku, joka menee hänen vauhtiaan ja sä et niinku saa oikein semmoista omaa rytmiä aikaiseksi.
tulikin alamäkeen sit oikeastaan kaikki huolet hävinnyt. Sai mennä ihan omaan vauhtiin, juoksu tuntui hyvältä. Yritin vaan olla menemättä liian kovaa. Mutta mä kyllä tykkään tosi paljon näistä tämmöisistä mutkikkaista polkualamäistä, missä saa vähän ohitella muita. Vähän on jalat poikki tästä alamäestä. Nyt vaan hölkötellään. Odotellaan fullin huoltoa. Täällä huollossa mä en muistaakseni tehnyt juuri mitään. Siitä vähän ennen huoltoa oli ne vesipisteet, otin täydet pullot ja jatkoin matkaa. Sitten oli aika tylsää asfalttitietä pienen kylän läpi. Hauskasti tapasin siinä yhden tanskalaisen kundin ja hänen kanssa höpiskeltiin siinä vähän aikaa. Nyt sampoi tekee. No niin, sitten nousu Champeen lakkiin. Siellä sitten vähän vaatteiden vaihtoa ja varustusta. Vähän lämmintä ruokaa. Se on kyllä yli puolivälin merkki sitten. Champeen lakki huolto. Vasta Poloneeseen. Tyttöjen suosikkia. Ruuat naamariin. Kuiva pitkähäinen paita ja päähinen vaihtelu. Sitten fikkari päähän. Pimeitä tulee pian. Aika hyvässä ajassa. Mä ajattelin, että mä otan 20.45 ja mä oon 20.10, niin puoli tuntia ennen. Rauhassa syödä ja kaikki hoitaa. No niin, huolto tehty. Tässä kuuluisa Champeen lakki. Meinasin taas tiputtaa mun hanskat. Lähdössä lenteli tuolta repusta pois. No niin, kuuluisa Champeen lakin järvi. Huoltoasema. Nyt on joku unknown nousu. Ja lasku Trienttiin ja sitten Trientistä mä oon käynytkin jo sen Valorsiinen pätkää. Nyt kun Trienttiin päästään hyvin, niin sitten on hyvä mieli. En laittanut vielä pitkiä housuja, mutta laitan pitkäjäisen paidan, lämpöisemmän paidan ja nyt hanskat ja sadehanskat päälle, ne kädet jää. Nähdään Trientissä. Tuo pätkä Trienttiin oli ihan jännä. Se alkoi olla tosi liukasta ja mutasta jo, mutta ei ihan niin paha kuin tämä, mikä Trientin jälkeen tuli. Et se on ehdottomasti jyrkin nousu, toi Les Tchepes, ja se oli kyllä todella liukasta. Se alaspäin oli ihan mahdotonta juosta ja mulla meni 45 minuuttia kauemmin kuin treenilenkillä. Kuunnellaan vähän fiiliksiä tästä vaiheessa. Valorsiin. Enää yksi nousu ja yksi lasku. Sitten se olisi siinä 25,5 kilsaa. 5000 lehtiä. 18,5 tuntia. Hauska homma. Ihan mieletön tämmöisiä mutaslaideja. Se on niinku satanut ja sitten se on semmoista fasaani nousuu ylöspäin mudassa ja alaspäin mudassa. Tuo niinku juoksemisen unohtaa ihan välittömästi ja ylöspäin menee niinku 2 askelta eteen ja 1 taakse. Nähdään maalissa. Ehkä vielä nää kengät kertoo tämän tarinan.
No niin, se oli Flegere nousun tehty. Nyt tässä vaan päästä alas. Ja se olikin sitä aika tuskasta. Mulla oli jotenkin oikein IT-bändi oli jumissa ja polveen sattui ja pohje kramppas ja nilkka meinasi nyrjähtää, mutta jotenkin oli hyvä fiilis. Aloin kuitenkin juoksea. Kun jalat lämpeni, niin pääsin vauhtiin ja sain tultua hyvin alas. Se on vaan yllättävää, miten taas semmonen 800 verttimetriä alaspäin on aika paljon. Tää on niinku ihan luksusta verrattuna siihen alamäkeen, mitä on ollut tuolla aikaisemmin. Ei tässä olisi muuta. Välillä tosiaan tää 360-kamera, kun lojuu tuolla repussa, niin näyttää, että mä ontuisin, mutta en mä onnu. Se on vaan visuaalinen harha. Loppu sitten, kun pääsi Florienin kahvilan ohi, niin sit se on tällaista ihan hyvää tietä. Et siitä ei tarvii enää niinku stressata siitä polusta. Et sit vaan yritin jatkaa, kuitenkin Killzoy on tämmönen ihanat viimeiset metalliportaat. Ja varsinkin yritin noissa metallialamäissä varoa, että liukastuisi tässä kohdassa. Että on kuitenkin tästä nyt sitten semmoinen 1,5 kilometriä maaliin vielä. Tässä kohdassa mä ajattelin, että se on nyt sitten ihan sama, että onko siellä minuutin vai 2 aikaisemmin. Ja ajattelin enemmänkin fiilistellä loppuun. Sitten aletaankin olemaan lähellä Chamonixin kylää. Näkyy taas nuo lumiset huiput tuolla ylhäällä, mitä ei ollut lähtiessä. Kello on 8 aamulla, ihmisiä kasaantunut. Kaikki ihmiset, ketä siellä on, niin kannustaa sua aina. On hauska juosta. Tuossa mun edellä menee toi nainen miehensä kanssa. Takana tulee yksi. Mä vähän himmailin tässä lopussa, katoin, että antaa heidän mennä ja ottaa hyvät kuvat ja katselin, että takapäin ei tule ketään, että pääsen sitten nätissä tyhjässä maalikuoressa juoksemaan oman kisan loppuun. Maaliin 23 tuntia. Loppu meni vähän hitaammin kuin ajattelin, koska keli oli mikä oli, mutta ihan mieletön kokemus. Ja kuten niin kuin kisan jälkeen katsoi kaikkia kuvia, niin joka kuvassa siellä matkalla aina hymyilee ja oli hyvä fiilis. Ei tullut yhtään semmoista niin kuin kunnon low pointtia, että meni suunnitelmien mukaisesti. Ja hauskaa oli, että mä olin tehnyt Excelin kaikista segmenteistä ja huoltoväleistä ja mä olin 7 minuuttia etuajassa siitä, mitä mun Excelissä luki. Mun Excelissä taisi lukea 23 tuntia 15 minuuttia ja sitten mä olin sen 23 tuntia 7 minuuttia, niin se oli semmoinen hassu yksityiskohta. Kyllä tietyllä tavalla kannattaa vähän varautua ja miettiä, että kauan siellä tulee viettää aikaa. Mä tosiaan kannoin kaikki geelit. Mulla oli joku 1,7 kiloa tai jotain tällaista geeliä mukana. Ja enimmäkseen mä käytin tämmöisiä Precision Fuelin flow-geelejä. Mulla ei mitään sponssia näihin, että mä vaan kerron mitä mä käytin ja mitkä toimi mulle. Se hyvä oli siinä, että noissa on lötköpulloihin ja sitten ei ole mitään irtonaisia pakkauksia ja muita, mitkä tipahtelee sinne. Valitettavasti siellä reitin loppupuolella näin yhden jollospaketin maassa ei ollut mitään hyvää Suomi-sponssia. Poimin sen kyllä kyytiin, että en jättänyt sinne vuorille lojumaan. Mutta ne on tosi hyviä ja
Niistä tavallaan voi sitten ottaa aina enemmän tai vähemmän geeliä kanssa sen mukaan, mitä tuntuu. Jos välillä vähän silleen, että nyt ei oikein maistu, niin ottaa vaan pienen töräyksen siitä lötköpullosta. Tai sitten välillä jos tuntuu, että nyt alkaa vähän olla niin energiat vähissä, niin voi ottaa vähän enemmän kerralla. Se ensimmäinen nousu oli sen verran jyrkkää, että siihen mä otin sitten taas urheilujuomaa. Muuten mä en käyttänyt urheilujuomaa, mutta mulla oli ekaksi molemmissa pulloissa urheilujuomaa, että mä sain sen ekan parin tunnin aikana. Kiipeäsin jonossa, niin siinä on välillä vähän vaikea alkaa sauvojen kanssa sit kaivamaan jotain syötävää, niin on helpompi juoda ja saada siitä se. Ja sitten oli niin kuuma siinä kohdassa, niin ei tavallaan ollut sen nesteytyksen kanssa niin hätiä. Sen lisäksi mulla oli sit vähän kofeiinigeelejä, näitä Precision Fuelin ja sitten muutama semmoinen beta-fuelin with nootropics. Ja tää oli vähän semmoinen yllätys, että mä olin treeneissä käyttänyt beta-fuelin geelejä, missä ei ole kofeiinia. Ja näissä ei niin kuin lue varsinaisesti, että niissä on kofeiinia. Ne on tämmöinen mystinen nootropics-sana. Niissä on sitten 200 milligrammaa per geeli, jolloin niiden kanssa kannattaa alkaa varovainen. Sen lisäksi mulla oli semmoisia jänniä juttuja, mitä mä olin jenkkireissulta tuonut. Oli semmoinen kuin ketone IQ, eli semmoisia ketoaineita. Ja niitä mä aloin ottaa siellä, mä otin yhden siellä puolesvälissä ja yhden siellä Vallorcinen huollossa. Ja niissä ehkä se juttu on se, että en mä usko, että niin suorituskykyyn silleen vaikuttaa, mutta aivoihin, niin tavallaan semmoinen skarppeus, ei tullut semmoista, niin kuin, että vähän, että mitä tässä tekisi ja hämmennystä ja muuta ja pysyi niin kuin skarppina koko ajan. Niitä on tosi vaikea Euroopasta saada, että sen takia vähän niin kuin vaikea suositella niitä, mutta jos satut jostain saamaan käsiin, niin kannattaa testaa tuommoisissa pitkissä jutuissa. Itse ainakin tykkäsin niistä. Sitten oli yksi pieni pasta bolognese siellä välihuollossa ja vähän jotain kokista ja kahvia ja vesimelonisliceja ja pienen jonkun Cliff Barin palasen kanssa söin siellä, mikä näkyykin siinä viimeisessä huoltovideossa. Mulla oli Garmini hälyttämässä 45 minuutin välein, että syö, ja mähän söin. Ja mä olin treenissä niin paljon syönyt noita, että mä tiesin, että mä kyllä pystyn enemmänkin niitä syömään, mitä nyt tartti. Sitten itse asiassa Xampeellakin huollossa niin mä pesin hampaat. Et hotellissa sattui olemaan sellainen mini-hammasharja ja ihan pieni purkki hammastahnaa, niin mä otin ne aamulla reppuun mukaan ja käytin ne siellä välissä. Niin se kans freesasi tosi hyvin makuaisti. Ja mä laitan johonkin tuon tekstiin, että paljon niistä tuli yhteensä kaloreita ja niin edelleen. Sitten muuten varusteista. Kenkien kanssa mä arvoin tosi pitkään. Mä olin tottunut juokseen Altran Mont Blanc Boylla. Niiden valmistus lopetettiin. Ja sitten nuo muut Altrat, ne tuntui olemaan liian matalia mulle. Mulla on aika leveä jalka, jolloin mä tykkään niistä. Mutta sitten ne on niin matalia tuosta edestä, että ne alkaa hiertää siitä jalan päältä. Jolloin piti alkaa testaa kaikenlaisia. Jolloin sitten mä päädyin näihin Tectonin X3. On liittävän leveät mun jalkaan. Ja mä käytin vielä itse asiassa tosi ohutta sukkaa. Löysin Salomonin semmoisen S-Labin sukan, mikä on tosi ohut ja tuntuu, että se ei liiku jalassa. Ja sen kanssa pärjäsin hyvin. Kuten ehkä semmoisia mainittavia hyviä varusteita. Tykkään tosi paljon näistä Suncardin laseista. Nämä on tummenevat, mutta niistä on peilipinta, jolloin pärjää vähän kirkkaammassa. Nämä on ihan superkevyet. Ja sitten taas niin kuin illalla, jos tarvii kelin tai muun takia, niin niistä tulee kellertävät. Ja toinen sitten, kun keli oli niin mahdoton siellä, niin on tämmöinen Salomonin S-Labin takki. Tämmöinen sadetakki, kuoritakki. Tää ei ole mikään edullinen, mutta mä olin jo tämän edellisen Sveitsin kisassa lumisateessa mennyt. Tää on tosi kevyt, tää on aika hengittävä, vaikka tää on täysin vedenpitävä ja ihan niin kuin rahansa arvoinen. Ja sillä mentiin taas tossakin puolet kisasta. Ton alle mä hankin vielä semmoisen North Facein, olikaan sen nimi Dot-Knit paita. Eli semmoinen tekninen, pikkasen paksumpi, kun se on vähän semmoista verkkomaista tuosta edestä ja taas selästä tosi ohutta. Ja se piti lämpöä tosi hyvin ton kanssa. Reppuna ja sauvoina, niin mulla oli reppuna Salomonin tää Ultra 10. Tää on tosi kiva, tää on niin kevyt ja tää on tosi tämmönen venyvä, niin tänne kyllä mahtuu tavarat. Ainut ongelma on sitten tietysti se, että tässä ei ole hirveästi semmosia niin vetskaritaskuja, jolloin täältä voi tavarat lennellä, kuten näkyy tuossa videossa, että mullakin ne hanskat lensi, koska ne oli kaikki minigrip-pusseissa tavarat siellä, niin ne oli niin liukkaita keskenään, jolloin sitten kun se kaikki heiluu, niin sieltä vaan pääsi tavarat tipahtamaan. Sauvoina mä käytin näitä Lekin, nämä ei ole ne kevyimmät, vaan ne on niin kuin ne perus. Mä tykkäsin vähän pidemmistä sauvoista, ehkä vähän niin kuin tolleen hiihtomeiningille, että mulla on sitä 30-senttiset, vaikka mä oon sitä 74 senttiä pitkä. Musta tuntuu jotenkin, että niillä saa paremmin ylämäkeen silleen, niin kuin, että sulla on käsivarret vähän niin kuin tai kyynärvarret
alaspäin ja se saa niin kuin painettua. Mutta toinen on sitten niin ne jyrkät alamäet. Kun sä haluat käyttää sauvoja tukemaan alaspäin tullessa, niin on paljon kivempi kuin vähän pidemmät sauvat. Niillä on paljon paremmin ylettyy sinne alas, saa paljon paremmin tukea. Muutenhan noin lekin sauvojen kanssa pitää olla tarkkana, että ei unohda näitä hanskaosia mihinkään. Jolloin mä tein aina silleen, että kun tuli huoltoasemalle, niin mä irrotin käden tästä hanskaosasta ja jätin hanskaosan roikkumaan tänne sauvaan. Kisassa mä käytin semmoista lekin pussukkaa, en suosittele, mutta mulla oli sen takia, että koska mulla oli myös se Insta360-kamera, niin mä tarvitsin vähän isomman. Se oli vaan niin iso, että ne kaikki heiluisi ja miten sattuu, että kyllä mä muuten suosittelisin tätä Salomonin omaa pussukkaa, että sen saa paljon tukevammin kiinni. Mutta joo, siinä oikeastaan oli noin mun välinen valinnat. Tekisinkö uudestaan, suosittelisinko muille? Kyllä. Siellä on tiettyjä ongelmia, koska on niin paljon ihmisiä, on vähän ruuhkia, miten saa majoituksia ja kaikkia muita ja logistisia ongelmia, mutta silti. Mikä olisi helpoin tapa päästä tonne, että mä nyt kuitenkin 3 vuotta keräilin kiviä ja yritin päästä arvonnasta sisään, niin yksi tuttu sanoikin, että ehkä ostamalla semmoinen charity bib voisi kuitenkin olla se halvempi tapa. Kyllähän tuo raha menee ja aikaa, että jos on kaikki kisoja ja matkoja voi tehdä ja sitten päästään. Mutta tämmöistä. Toivottavasti jotain hyötyä sulle. Katsotaan, tuleeko enää uusia juoksuvideoita tällä kanavalla. Kiitos kun olit mukana. Kiitos kun seurasit ja hyviä treenejä ja hyviä kisamatkoja.